No niin, aloitetaan tästä tää homma äkkiä, että saadaan tää äkkiä purkki, että päästään kotiin lähteen tässä ja saadaan tää purkkiin tästä, niin katsotaan ensiksi tää tässä. Mikä tää juttu on? Tää oli aika massiivisen näköinen puu, hässäkkä. Mennään tästä tähän sisään näin. Ja tällaista. Tää on aika siistin näköinen, näyttää mukavalta, näyttää hienosti. Tää puun oksat tässä. Upeelta näyttää tää puut tässä. Ja joo, ei tätä puuta sen enempää, mennään kattoon eteenpäin tässä, että päästään kohta lähteen kotiin pyöräileen, kun alkaa olen pää niin täynnä, tai semmonen hönttinen olo on, että tuntuu, että päätä rupeaa särkeä ja vähän muutakin on semmonen, on niin semmonen tukkoinen pää. Ja tää on tän niminen kun Pendula Jungi kyynelkoiva on tää, ja tää on ihan upea, massiivinen on kyllä, voin sanoa, että on kyllä tosi upea. Katsotaan vielä täältä päin, että miltä se näyttää täältäkin puolelta. Niin näette vähän sitten tänne puun, minkälainen puu tää on, mutta on kyllä iso. Oi, on tosi massiivinen. Oho, no niin, voi morjes. Nyt kun mä lähdin kulkeen tässä. Voi perse, kengät kostuu. Sekin vielä tässä. No voihan nyt perse. Onhan tääkin tää. Mulla on kurassa kengät ja kaikki kurassa. Onhan tää tämmönen tällainen niin kuin perjantain 13. päivän tällainen ihan perseestä pyöräily. Mutta ei voi mitään. Pahoittelen, että on niin perseestä, kun on niin kipeä tässä pyöräillä. Kipeänä ei viittis mitään tehdä. Siinä on teille vielä se Jungi, eli kyynelkoivu, pettulaa, pendula. Niin, kyllä tässä kipeänä on, kun nyt kun kengätkin kastui tuosta päältä, kun lähdin tonne, kun toi on märkää toi nurmikko, niin en tajunnut sitten varoa sitä, niin nyt on sitten vähän kengät märkänä, mutta ei voi mitään. Jos jonkun mielestä nämä videot on ihan perseestä, niin sitten on perseestä. Ei voi mitään. Parempiakin tulee jossain vaiheessa sitten. Kun taas parannutaan ja ollaan paremmassa kunnossa. Oi hitto. Kyllä pitää kohta lähteä niin ajan kotio, että lähtee. Oi. Huhhuh. Onneksi ei tuossa yhdessä kohdassa meinas taju, ettei taju lähtenyt yhdessä kohdassa kun pyöräili. Oli vähän semmonen olo, että meinaa taju lähtee, kun pyöräili tänne päin. Joo, nyt mulla on tässä sillalla, kun mä lupasin, että mä joskus kuvaan tän sillan tästä. Ja tässä ne kaksi tyyppiä jutteli ja otti valokuvia jutteli tässä. Ja sitten mä tuolta ton valkoisen kopin takaa kuikuudin sieltä ja kuvailin tänne päin. Niin kuvaillaan tää nyt tästä sitten paremmin, niin saadaan tästä tää paremmin esille tää, mitä pitäisi kuvata tässä. Niin tässä nyt tää on tää silta, tai tää juttu. Tämä, nyt mulla ei ole mitään ruokittavaa näille sorsille, kun en ottanut, kun extempore ja lähdin vaan nopeasti, että saan pyöräilyn alta pois, niin lähdin tekemään tän pyöräilyn sitten. Ja tällaista. Ja tossa eilen kun me tehtiin se omenasta ja sitten sitä mangoa, eikö sitä kookosmaitoa ja omenaa ja hunajaa, niin tuntui, että meni maha kuralle siitä, että oliko se liian vanhaa se kookosmaito, että oliko liian vanhentunutta kookosmaitoa, kun tuntui mahassa möyrivän yöllä siihen malliin ja illallakin siihen malliin, että huhhuh, niin taisi olla vähän liian tiukkaa se kookosmaito. Kyllä, joo. Tämmössä tässä, niin ei tässä sen ihmeempää. Siinä ne sorsat on sitten sorsat ja
sieltä ne sitten sorsat on tässä. Ja tällaista. Ei tässä sen ihmeempää. Tässä on nyt nämä sorsat ja tämä homma oli tässä paketissa, että nyt on sitten hyvä syy lähteä pyöräileen kotiopäin, eli painetaan kotiopäin siihen malliin, että lähtee. Ja tällaista. Ja ei muuta kuin suihkuun ja ensiksi hakeen klökit, sitten suihkuun ja sitten syömään ja sitten iltaa viettää niin, että iltaa sitten, että niin, että lähtee ilta sitten mukavassa merkeissä sitten. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Nyt se on tästä sitten kuvattu, mistä se piti viimeksi kuvatakin. Niin nyt mä oon sen kuvannut sitten ja nyt ei kun mä ajattelin nyt lähteä sitten sinne sairastelemaan kotiopäin. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tällaiset pyöräilyt tällä kertaa. Ei ainakaan itteeni hymyilytä yhtään. Nyt ei hymyilytä yhtään. Joo. Tämmöstä. Joo, ei tässä sen kummempaa. Näihin. Näihin sukellusmaisiin, sorsamaisiin tunnelmiin täältä tähän. Se oli tässä. Tää pyöräilyt oli tässä. Ja videot oli tässä.